Ja toisin kuin kuvitellaan, musta on hyvä valtaväestön tietää se asia, että kun en ole koskaan siirtynyt ikäisteni joukkoon, ja mulla on työalla aina 340 nuorta, Tervehdys Uudenmaan piirin meidän romaniehdokkaalle Veijo Paltsarille. Tervehdys Uudenmaan piirin meidän romaniehdokkaalle Veijo Paltsarille. Katsoja kansalla on Veijo Paltsar. Yeah. Who is here today is the artist behind this exhibition. Mr. Paltsar is a Finnish award-winning author and Roma cultural artist. For several decades he has been creating art through different mediums and filming printing within TV. I would like to thank Mr. Paltsar. Tunnen Veijo Paltsarin pitkältä aikaa, aina ihailu hänen historian. Tunnen Veijo Paltsarin pitkältä aikaa, loistava tyyppi. Tunnen Veijo Paltsarin pitkältä aikaa. Musta on hyvä valtaväestö tietää se asia, että kun en ole koskaan siirtynyt ikäisen joukkoon, ja mulla on työalla aina 340 vuotta. Tervehdys Uudenmaan piirin meidän romaniehdokkaalle Veijo Paltsarille.